Kutsuit! Pöysti! Jumalauta! Nyt olen kyllä saanut sinusta ihan tarpeekseni. Ei vetele enää tämä. Mikä? Koko kuvio on sinulla ihan vinossa. En siedä yhtään tällaista nyt. Mitä mä oon tehnyt? Se on potkut näillä lähellä nyt. Sano nyt, mitä mä oon tehnyt! Et ole mitään ole tehnyt. Täh? Et ole mitään erityistä nyt väärin tehnyt. Ei ole mitään nasevaa esimerkkiä nyt minulla tässä. Mutta yleisellä tasolla olen erittäin tyytymätön. Nyt kunnolla siinä. Et istu. En mä ollut istumassa! Minun sohva, et istu siinä. En mä ollut istumassa! Etkä nojaile siinä. En mä nojaile mitään! Et intä kaikkea vastaan. Aina intämässä nuori loppi. Et tupakoi sisällä. En mä polta! Nauda, mikä tässä nyt on? Varastelet klemmareita varastohuoneesta. En! Klemmareita ja lehtiöitä varastelet sieltä. Pöllit sieltä. En varastele klemmareita ja lehtiöitä! Hihat on täynnä klemmareita. Punteissa pullottaa taiteillut lehtiöt siellä. Lisäksi lahjuksia otat mafialta. Tää! En todellakaan ota! Nyt menee ihan danaksi jo, hei! Mafian remmissä olet ikävästi. En ole! Pimeitä kirjekuoria sujahtelee pöystin taskuun kadulla. Eikä! Veren tahrimalla rahalla maksetaan pöystin pröystäilevä elämäntyyli. Mikä? Luksuselämä maksetaan. Kaasun yksiössä syö pussikeittoja! Suurinta luksusta onkin juuri pienet asiat elämässä. Suurinta luksusta! Nyt jumalauta, repomies! Onks sulla yhtään todistetta noille sun väitteilles? Ei ole. Anteeksi, että heittelin ikävästi syytöksiä ihmiselle, rehelliselle ihmiselle, hienolle kaverille, pöyssille. No mitä sä sit huusit noin? Vähän alfa-uroksena huusin. Piti vaan vähän osoittaa oma ylempi asemani sinulle ennen kuin uskallan. Uskallat mitä? Uskallan kysyä. Kysyä mitä? Kysyä, että onko sinulla vähän rahaa lainata. Sulle? Lompakko jäi kotiin ja pullaa pitäisi kanttiinissa saada. Että voitko lainata 2 euroa vanhalle parhaalle kaverille? Olis tässä kaikessa kysymys vaan siitä, että jos haluat lainata 2 euroa? Lainaa nyt parhaalle kaverille. Huusit mulle, että kehtaat pyytää rahaa. Vanhalle kamulle, veljelle. Et oo mun veli. Isähahmolle, Alma Materilles lainaat 2 euroa kivasti. No siinä, mä menen nyt, onks muuta? Ei ole, etkä häiritse minua enää. Noin, no nyt mä... No mitä sä heitit rahaa ikkunasta? Verellä tahdittua rahaa, mafialta saatua, napolilaisen juustokauppiaan selkärangassa revittyä rahaa, sain pöystiltä, likaista rahaa, jumalauta, lainaa minulle puhdasta rahaa nytten.